Mä oon suuri suklaaystävä. Okei, tänään me tehdään tää Candy Kingin uutuuskarkeilla. Mä tulin nyt hakemaan ne ja sit mun kaveri saa sokkomaistellaan ne. Mä kävin nappaa sulle Candy Kingin uutuuskarkkeja ja nyt mä pistän just sokkomaistelemaan. Lähdetään maistelemaan. Ensimmäinen karkki. Okei, tää on joku vaahtokarkki. Siis mä veikkaan, että tää on kirpeä. Tää voisi olla kukka. Ei ollutkaan kirpeä. Tässä on joku mansikkimaku. Tää oli vaahtojäätelö tuutti. Ei ollut kukka, mutta aika lähellä. Lähellä karkki number 2. Suklaakaktus on niin suklaakrokantti. Aika lähellä. Mä oon suuri suklaaystävä. Nimi on Choco Star. Kolmantena karkkina mä annan sulle juotavaa. Se on pullo. Kolapullo. Oikein meni. Tää oli kolapullo. Otatko toisenkin? Otan. Seuraava. Tää on suklaapallo, voffeli, hässäkkä. Meni vähän pieleen. Tää on toffeepallo. Joo. Täältä tuli sellainen jälkipotku salmiakin muodossa. Kyseessä oli lakritsi toffeepallo. Hyvä arvaus. Täältä tulee jokin eläin. Sisilisko. Hedelmä sisilisko. Omena sisilisko. Tää oli omena kroko. Ei omena sisilisko, mutta Lähellä. nyt tulee toka vikakarkki. Tää on semmonen, tulee mieleen siitä, kun on sellainen pitkä matto. Kirpeä, se on mun veikkaus. Mä olen oikein. Kirpeä pieni matto. Nimiarvaus on ihan super lähellä. Tää oli kirpeä taikamatto. Viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, 3 karkkia, 3 eri makua. No, hedelmäsisus. Mä en kyllä keksi millään, mikä tää voi olla. Tää, mitä sä maistelit just äsken, oli polly banana split. Lähteekö nää karkit sulla testiin?